Very good evening from Finland, dearest friends. Oikein hyvää iltaa kaikille rakkaat ystävät. We are warmly welcoming you all again into our Ask project and for today's work when we are working with the idea of the soul of the nations, and we are going to talk today about the triangle between United States, Great Britain and Russia. Toivotamme teidät kaikki sydämellisesti tervetulleeksi tähän tämän iltaisen mietiskelymme, joka on sarjassa Kansojen sielu, viiteskelyt, ja keskittäydymme tänään kolmion, joka on Yhdysvaltojen, Ison-Britannian ja Venäjän välillä. Master D.K. says that the three great countries hold the destiny of humanity in their hands at this time: the United States of America, Great Britain and Russia. Mestari D.K. sanoo, että kolme suurta valtiota tässä ajassa pitävät käsissään koko ihmiskunnan kohtaloa, eli Amerikan Yhdysvallat, Iso-Britannia ja Venäjä. Some of the things let us read by D.K. ja luemme joitakin asioita D.K.:n sanomana. This is coming from the book The Destiny of the Nations. Ja tämä tulee kirjasta Kansojen kohtalot. We start from the page 88 and go here and there, so if you want to look even more particularly these ideas, you can start from the page 88. Eli nämä ovat sivulta 88 englanninkielisestä versiosta alkaen, mutta sieltä täältä. Mutta jos haluatte lukea yksityiskohtaisemmin, niin kannattaa aloittaa tuolta sivulta 88. I will leave this a triangle behind us where you can see these race and astrological signs while I am reading these quotations. Ja jätän tuonne taustalle sen, kun luen näitä erilaisia otteita, niin voitte opiskella yhtä lailla tuota, missä on horoskooppimerkkejä ja säteitä. First we talk about United States. Ensin puhumme Amerikan Yhdysvalloista. D.K. points that at the moment the United States is like the teenager and it is slowly growing out of that stage. D.K. mainitsee, että Yhdysvallat on ikään kuin murrosikäisen asemassa tällä hetkellä ja hitaasti on kasvamassa nuorukaisen asemaan. This vast land is ruled by Gemini, linking it therefore closely with Great Britain and also by Aquarius as the ruler of its soul ray. This combination of a sixth ray personality ruled by Gemini and a second ray soul, as has Great Britain ruled by Aquarius, is potent for future powers and usefulness. Tämä valtava maa on kaksosten hallitsema, mikä liittää sen läheisesti Ison-Britanniaan ja myöskin vesimiehen, joka on sen sielun säde. Tämä kuudennen säteen persoonallisuus, jota kaksoset hallitsivat, ja toisen säteen sielu, kuten Isolla Britanniallakin, jota vesimies hallitsee, yhdistelmä on riittävä tulevalle voimalle ja käyttökelpoisuudelle tulevaisuudessa. Now we have something very interesting. The capital city, Washington, is ruled by Cancer and Sagittarius, and it is this fact which leads the United States to act like a crab, and like Cancer, and be preoccupied with its own house which it carries on its back, and to vanish into hiding at the first sign of trouble. Maybe we can contemplate about that. Pääkaupunki Washington on ravun ja jousimiehen hallitsema.
ja tästä tosiseikasta johtuu, että Yhdysvallat toimii kuten rapu ja keskittää ajatuksensa oman talonsa asioihin, jota se raskaasti kantaa selässään ja katoaa näkyvistä heti, kun näkee ensimmäisen ongelman. But because also the Sagittarius influence is strong, there is a potent determination to stick one-pointedly to any decision made. Koska myös jousimiehen vaikutus on voimakas, päättäväisyyttä on pysyä härkäpäisesti missä tahansa tehdyssä päätöksessä. This is important now. This its six-ray personality enforces at times almost to the point of a fanatical blindness and to the detriment of the long-range vision which is needed at such times as these. Maan 6. säteen persoonallisuus vahvistaa tämän ajoittain melkein fanaattisen sokeuden asteelle ja heikentää kaukokatseisuutta, jota nyt tarvittaisiin tämän kaltaisena aikana. I think these are some of the key points to understand also what is going on now in United States. Tämä varmasti antaa meille ymmärrystä nähdä, mitä Yhdysvalloissa tapahtuu. It is interesting to think about the countries as beings. On erittäin mielenkiintoista katsoa maita kuten olentoa. Well, every single nation have their destiny, as D.K. has pointed out in his book. Jokainen näistä kansoista, heillä on omanlaisensa kohtalonsa, kuten mestari D.K. on kirjassaan kirjoittanut. Also for us disciples and members of the New Group of World Servers, we have to understand how we should be acting. Myöskin meillä oppilailla ja ryhmänä uuden maailman palvelijoiden jäseninä meidän täytyisi ymmärtää, mikä on meidän tehtävämme ja kuinka meidän tulisi toimia. This group, the New Group of World Servers, is the group who is brought into action to actually give the vision, give the living purpose for humanity. Tämän uuden maailmanpalvelijoiden ryhmän tehtävänä on tuoda elävä tavoite tai päämäärä esiin ja antaa visio ihmiskunnalle. Our job is also to bring the harmony and the balance how we are going through these very, very challenging times. Ja meidän tehtävämme on myös tuoda rauhaa ja tasapainoa, millä lailla mennä tämä aika läpi. And of course, we need to understand what is going on. Ja tietysti meidän tulee ymmärtää, mitä on tapahtumassa. So let us read further. Ja luemme sitten eteenpäin. Like Russia, this country, United States, is in the making, and as I have told you elsewhere, as the nation's power shifts, as it will and as it now really is shifting from Washington to New York, the Cancerian influence will steadily lessen and the country will take its place as an adult among the nations. And we can reflect at the same time what the present president is talking about the United Nations. Kuten Venäjä, tämä maa on valmistelemassa siirtymistä, ja kuten olen kertonut teille toisaalla, kun kansakunnan voima siirtyy, kuten se nyt tulee siirtymään ja nyt todella on siirtynyt Washingtonista tai siirtymässä Washingtonista New Yorkiin, ravun vaikutus tulee vähitellen pienenemään ja maa ottaa paikkansa kansakuntien joukossa. Mutta tässä yhteydessä meidän tulisi huomioida, mitä nykyinen presidentti puhuu yhdistyneistä kansakunnista. Its Gemini nature and its Aquarian soul should
when developed and balanced, provide the most remarkable channel for human expression. Sen kaksosluonteen ja sen vesimiessielun tulisi keskittyen ja tasapainoittuaan luoda mitä ainutlaatuisin kanava ihmisyyden ilmentymiselle. Thus the influences pouring into the United States today are very many. They relate the country practically to every country in Europe. This leads at times to chaotic conditions and to much confusion of thought. Näin ollen Yhdysvaltoihin tänä päivänä virtaavat vaikutukset ovat sangen monet. Ne liittävät maan käytännöllisesti katsoen jokaiseen Euroopan maahan, ja tämä johtaa ajoittain kaoottisiin olosuhteisiin ja suureen ajatusten sekannukseen. And again, we must contemplate this situation which is forming between United States and Europe. Ja meidän tulisi tässä ajassa myös pohdiskella, mihinkä nämä meidän suhteemme Yhdysvaltojen ja Euroopan kanssa ovat menossa. Yet it produces a richness in the national life which is a good augury for the future. Kuitenkin se luo rikkauden kansallisiin elämiin, mikä on hyvänä esimerkkinä tulevasta. A study of what I have said. Okay, then he is talking about several tabulations where he is actually expressing that connection. And it is good for us to sometimes look at them. Ja sitten hän kertoo erilaisista taulukoista, joita hän on esittänyt ja joissa näkyy tämä erittäin syvä yhteys. Then also one thing which is very important for us to understand this time is what the Lord of the world is doing. Myöskin tässä ajassa on tärkeää ymmärtää, mitä ikiaikainen on tehnyt, on tekemässä. The Lord of the world, the Ancient of Days, is releasing new energies into humanity, transmuted in the present furnace of pain and fiery agony. Maailman Herra, ikiaikainen, vapauttaa ihmiskuntaan uusia energioita, jotka nykyisessä tuskan ja kärsimyksen sulatusuunissa muunnetaan toiseksi. This transmutation will bring about a new power of sacrifice, of inclusive surrender, a clearer vision of the whole, and a cooperative spirit hitherto unknown, and which will be the first expression of that great principle of sharing, so sorely needed today. Tämän muuntaminen saa aikaan uuden alttiuden uhrautua, siihen liittyvää luopumista ja kirkkaampaa kokonaisnäkemystä, ja tähän asti tuntematonta yhteistyöhenkeä. Se tulee olemaan sen suuren jakamisen prinsiipin ensimmäinen ilmentymä, jota niin kovasti tarvitaan nykyaikana. As us disciples, this is one big hint for us to follow. Where do we see the sharing? Along that way we should move. Tämä on meille suuri ohjenuora oppilaina, missä me näemme jakamista. Siihen suuntaan meidän tulisi kulkea. Wherever we see cooperative spirit, that is the way where we should be going. Missä me näemme suurta yhteistyöhenkeä, siihen suuntaan meidän tulisi kulkea. Also he says here, I am not here speaking idealistically or mystically. I am pointing out an immediate and possible goal.
Hän sanoo myös, en puhu tässä idealistisesti tai mystisesti, osoitan välittömästi edessä olevan ja mahdollisen päämäärän. When the intent and purpose of the great life which works through Shambhala is carried out and is in process of expression, a light will be revealed which has never yet been seen or known. Kun Shambhalan kautta toimivan suuren elämän tarkoitus ja päämäärä toteutetaan ja se alkaa ilmentyä, tulee näkyviin valo, jota ei ole vielä koskaan ennen nähty tai tunnettu. This is our great goal to have in our vision and to implement that into the ethers of planet Earth. Tämä on se suuri päämäärä ja myöskin visio, joka meidän tulisi juurruttaa maaplaneetan eetteriin. Also, we are in this meditation working with the world centers, which is something that is good for us to understand that they are also in the process of awakening and are stimulated. Tässä mietiskelyssä puhumme myös maailman keskipisteistä, keskuksista, jotka ovat tällä hetkellä osa heräämässä ja niitä stimuloidaan. One of those centers is New York. Yksi näistä keskuksista on New York. The force expressing itself through the center New York is the force of the sixth ray of devotion or idealism. Hence the conflicts everywhere to be found between the varying ideologies. New Yorkin kautta ilmentyvä voima on kuudennen säteen, omistautumisen ja idealismin voima. Tästä syystä kaikkialla eri ideologien välillä ilmenevät konfliktit. The major conflict between those who stand for the great ideal of world unity, brought about by a united effort of the forces of light, backed by the cooperative effort of all the democratic nations. Suurin konflikti niiden kesken, jotka seisovat suuren maailman ykseyden aatteen puolesta, joka on valonvoimien yhdistyneen ponnistuksen aikaansaama ja jonka takana on kaikkien demokraattisten kansakuntien yhteinen ponnistus. Thus our prayers and our blessings should flow towards the United Nations, because that is the great ideal of hierarchy. Sen tähden meidän kaikki siunaukset ja rukouksemme tulisi kohdistua yhdistyneisiin kansakuntiin, joka on hierarkian yksi aatteista. But then the separative materialistic attitude of those who seek to keep the United States from assuming responsibilities and her rightful place in world affairs. Niiden separatiivinen materialistinen asennoituminen, jotka yrittävät estää USAta ottamasta vastuuta ja sille oikeutettuja sijaa maailman asioiden hoidossa. This group, if they succeed in their endeavor, will deny the United States her share in the gifts of the gods, in the coming age of peace which will succeed this point of critical suspension. Jos kuitenkin tämä jälkimmäinen ryhmä onnistuu pyrkimyksissään, niin se kumoaa USAlta osallisuuden Jumalan tulevan rauhan aikakauden lahjoihin, jotka seuraavat tätä nykyistä kriittisen pidätyksen vaihetta. The United States have the keynote, I light the way. Yhdysvaltojen avainideana on minä valaisen tietä. As you were hearing, Master D.K. was giving the possibility or lightening the possibility that if the other group of the one-pointed and fanatical group of the sixth ray is going to win, it has its consequences. Mestari D.K. todellakin osoittaa, että jos tuo ryhmä
fanaattinen yksisuuntainen 6. säteenryhmä voittaa, niin sillä on seuraamuksia. I read that this way, that it is not yet written what is going to happen in United States. Itse luen tätä sillä lailla, että ei vielä ole määritelty tai määrätty, mitä Yhdysvalloissa tapahtuu. And yet, in that time, we have the great, a really huge possibility to turn towards the Christ. Ja kuitenkin tässä ajassa meillä on aivan mieletön mahdollisuus kääntyä kohti Kristusta. All soul powers has to be now invoked. Every single disciple in other countries too have to now, in my understanding, help United States and its destiny. I light the way. Joka ainoan oppilaan tulee nyt auttaa ymmärrykseni mukaan Yhdysvaltoja niin, että Yhdysvallat voi valaista tietä. This is the privilege of the states. Tämä on Yhdysvaltojen etuoikeus. If its people so choose and permit worldwide humanitarian, self-sacrifice, self-initiated, and a firm decision to stand by righteousness to govern their present attitude and policies. Jos sen asukkaat niin valitsevat ja sallivat maailmanlaajuisen humanitaarisen, itsensä uhraavan oma-aloitteisesti ja vakaan päätöksen vannottaa oikeudenmukaisuutta, että se hallitsee heidän nykyistä asennoitumistaan ja käytäntöjä. This is slowly coming to pass, and the selfish voices of blind idealists, the fearful and the separative are dying out. Niin tämä tulee hitaasti tapahtumaan ja sokeiden idealistien itsekkäät äänet, täynnä pelkoa ja eristäytymistä, tulevat vaikenemaan. All this is happening under the inspiration of service, motivated by love. Ja kaikki tämä tapahtuu palvelun inspiroimana ja sen motiivina on rakkaus. Thus the two major democracies can eventually restore world order. That means the Great Britain and United States. Negate the old order of selfishness and aggression and usher in the new order of world understanding, world sharing and world peace. Ja nämä kaksi suurta demokratiaa, Yhdysvallat ja Iso-Britannia, voivat vähitellen palauttaa maailmanjärjestyksen, tehdä tyhjäksi vanhan itsekkyyden ja aggression värittämän järjestyksen ja olla alkuna uudelle maailmanlaajuiselle ymmärtämiselle, jakamiselle ja maailman rauhalle. Peace will be the result of understanding and sharing, and not the origin of them, as the pacifists so often imply. Rauha on keskinäisen ymmärtämisen ja jakamisen seuraus, eikä sen alkulähde, kuten pasifistit niin usein antavat ymmärtää. So, I think these words for us is enough for this day's meditation, and also for our continuous work now to help the world situation. There are forces moving, and we can understand the influence of Pluto, how these forces were able to really march in. All these separatistic ideas, they are very powerful. Great Britain is resigning from the European Union, and it is understandable how in countries people are fearful of their own income and how one is protected, but still the soul qualities and the soul is about inclusiveness, and that we must study this time. We have to find the way that this one globe will express
only one humanity, not separatistic nations around the globe. Nämä on ehkä varmasti ne asiat ja ajatukset, joita me ylläpidämme nyt tässä mietiskelyissämme ja tulemme keskittäytymään. Katsomme, mitä ympärillämme tapahtuu. Pluton vaikutus on tuonut näitä erilaisia voimia, jotka erottavat ihmiskuntaa. Iso-Britannia eroaa Euroopan yhteisöstä ja se, mitä tapahtuu Yhdysvalloissa. Nyt meidän tehtävämme on kaikkialla todellakin kutsua sielun yhteyttä, sieluykseyttä niin, että voimme kasvaa yhdeksi ainoaksi ihmiskunnaksi. So let us start our meditation work. Ja aloittakaamme meidän mietiskelytyömme. We will start with the aligning with our triangle work. Aloitamme virittäytymällä omaan kolmiotyöhömme. And if you don't have your triangle, you can form a triangle between you and your soul and with Master DK. Jos sinulla ei ole omaa kolmiotasi, voit virittäytyä kolmion, joka muodostuu itsesi, sielusi ja mestari DK:n välillä. And also we align with the group who is now present. Virittäydymme myös ryhmään, joka on tällä hetkellä läsnä. The vertical alignment, you can reach high up imaginatively to the three Buddhas of activity, who are able to stimulate and energize the triangles in emergencies. Ja voit vertikaalisesti virittäytyä korkealle mielikuvassasi 3 aktiivisuuden Buddhan kanssa, jotka voivat energisoida ja stimuloida kolmioita hätätilanteen vallitessa. And let us now all stand in alignment with our great eldest brother. Virittäydymme nyt vanhimpaan veljemme. We have gathered in your name, Lord Maitreya. Be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. And welcome his presence. Toivota hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. Now visualize that we are standing in union with the spiritual army of the Christ, the coming one. Visualisoi, että seisomme ykseydessä Kristuksen, hän joka tulee henkisessä armeijassa. Forming the front of light,
demanding that the good manifests on earth. Muodostaen valon rintaman ja vaatien, että hyvä manifestoituu päälle maan. And we realize the coming science of invocation, which is the central idea in the work of triangles. Tiedostamme tulevan invokaation tieteen, joka on olennainen osa kolmiotyötä. And let us say together, ja sanokaamme yhdessä. Let the forces of light bring illumination to mankind. Let the spirit of peace be spread abroad. May men of goodwill everywhere meet in a spirit of cooperation. May forgiveness on the part of all men be the keynote at this time. Let power attend the efforts of the great ones. So let it be, and help us do our part. Tuokoon valon voimat valaistuksen ihmiskunnalle. Levittäytyköön rauhan henki kaikkialle maailmaan. Kohdatkoon hyvän tahdon ihmiset kaikkialla yhteistyön hengessä. Olkoon anteeksianto ihmiskunnan perusta näinä aikoina. Olkoon voima läsnä suurten olentojen ponnisteluissa. Näin tapahtukoon ja auta meitä tekemään osuutemme. Here we see the 5 major inlets for hierarchical energy. Please align with that center that you belong to. Nyt virittäydymme Geneven maailmankeskukseen, jonka kautta hierarkian energia vaikuttaa. Ja tämän keskuksen kautta nimenomaan tuo sielun ykseys virtaa. Now when you are firmly aligned with your center, feeling that energy of that center, kun olemme nyt virittäytyneet keskukseemme ja tunnemme tuon energian tässä keskuksessa. Visualize the 5-pointed star of humanity, which is formed by these centers. Näe nyt 5-sakarainen tähti, joka on ihmiskunnan 5-sakarainen tähti, jonka muodostavat nämä maailmankeskukset.
These centers are those that we are supposed to become more and more aligned with and aware of them. Nämä ovat ne keskukset, joiden kautta meidän tulee olla koko ajan tai joihinka meidän tulee olla koko ajan enemmän ja enemmän tietoisesti virittäytyneitä. We start now the work with our today's centers. Me aloitamme työmme nyt, jotka kuuluvat tämän päivän keskuksiin. We basically have the centers London, Geneva and New York. And we will have 4 minutes silent work, individual work where you can express your invocation and your prayer. But let us remind ourselves, muistuttakaamme kuitenkin itseämme. This is what D.K. emphasized in the book of Dina 2. Ja tämä on mitä mestari D.K. on sanonut oppilusuudella ajalla kirjassaan. He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name and with faith in the response will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa pyydetään hänen nimensä, vastaukseen uskoen se tulee tapahtumaan. We remember this. Me muistamme tämän. When we now work with the triangle of destiny of humanity. Kun nyt työskentelemme tuon ihmiskunnan kohtalon kolmion hyväksi. United States, Great Britain and Russia. Amerikan Yhdysvallat, Iso-Britannia ja Venäjä. And we will have now 4 minutes silence. Ja ylläpidämme 4 minuutin hiljaisuuden.
Let us imagine this triangle between United States, Great Britain and Russia, shining the light. Näkemme tuo kolmio USA:n, Ison-Britannian ja Venäjän välillä loistavan valoa. And imagine Christ to stand in the middle. Ja näe Kristuksen seisomassa sen keskellä. Imagine also, envision now the future of humanity. Näe nyt mielikuvassasi ja visioi ihmiskunnan tulevaisuus. The destiny of humanity as it is in the plan of hierarchy. Näe ihmiskunnan kohtalo, kuten se on kirjattu hierarkian suunnitelmaan. And let us do all we can that it will be completed. Tehkäämme kaikkemme niin, että se täydellistyisi. We envision that the rulership is in the hands of Christ. Visualisoimme, että hallitsijan valtikka on Kristuksen käsissä. The heart of humanity is sounding. Ihmiskunnan sydän sointuu. And we imagine that inclusiveness is the quality of every single nation. Ja näemme, että mukansa lukeminen on jokaisen kansakunnan laatu. The cooperation, yhteistoiminta, and unity of humankind ja ihmiskunnan ykseys. Let us now meditate and visualize the great invocation. Mietiskelkäämme nyt ja lausukaamme suuri invokaatio. Stream forth into the
Nähkäämme ongelmien pienenevän ja katoavan. And let us see the problems diminishing and disappearing. Nähkäämme ongelmien pienenevän ja katoavan. Let us stand in firmness in the circle of working disciples. Seisokaamme järkähtymättömästi työtä tekevien oppilaspiirissä. Thank you, dearest friends, meditating with us. Thank you for your presence. Thank you for your participation. Kiitos kaikille, kun mietiskelitte kanssamme. Kiitos teidän läsnäolostanne ja osallistumisestanne. So tomorrow we will have again at the same time at 5 p.m. GMT Attracting Money for Hierarchical Purposes meditation. Ja huomenna tähän samaan aikaan kello 19 on mietiskely rahan kutsumiseksi hierarkisiin tarkoituksiin. But now, namaste from here Finland. Ja nyt namaste täältä etelästä. Have a wonderful morning, day, evening. Oikein ihanaa iltaa kaikille. Namaste.
home.